Kato. Imuri. Kahvinkeitto. Nimeni on Jouni Olavi Turunen. Olen 76 vuotta. Minulla on päässä ollut sairaus ja se on parantumassa päin ja on paranemaan päin. Olen syntynyt Torniossa. Isäni ja äitini kuuluvat siihen ja lisäksi sisarukseni Hellevi ja Ulla. Minä asun Oulussa ja minun perheeseeni kuuluu äitini... Ketä kuuluu? Perheeseen kuuluu vaimoni, lisäksi kaksi poikaa, Paavo ja Pekka. Onko sulla lapsenlapsia? Lapsenlapsia on Tuuli ja Enni. Minä olen ammatiltani rakennusinsinööri. Olen työskennellyt koko ajan suunnittelussa ja minulla on ollut työkavereita, jotka on olleet nuorempia kuin minä ja niiden kanssa ollaan työskennelty. Tykkäsitkö sä sun työstä? Tykkäsin. Minkä takia sä tykkäsit? No, se oli todella mukava oli seurata sitä. Siinä tapasi henkilöitä, jotka tarttivat meidän töitä. Ja kun he rakentavat niitä, niin he joskus saattavat kysyä, mitä tehdään. Ja sitten siinä tehtiin silloin, että kaupungit aina tarkistivat määrätyissä paikoissa näitä töitä, mitä on esitetty ja mitä on tehty. Oliko sä hyvä työntekijä? No kyllä mä omasta mielestäni olen jälkeenpäin katsonut, että olen ollut hyvä työntekijä. Ja kyllä näin on, että monet vanhemmat ihmiset, jotka on ollut siellä töissä, niin ovat näin kertoneet. Mitä sä tykkäät tehdä sun arjessa? Minä tykkään muun muassa tehdä että mä pelaan peliä. Ja siinä on aina mulla yksi pelaaja, siinä voi olla useampikin pelaaja. Ja siinähän tapahtuu niin, että pitää saada omat paikalleen takaisin ja syödä niitä vanhoja, poistaa niitä. Mikä tässä pelissä on parasta? No kyllä se on, että oppii tekemään, että miten pääsee paremmaksi toisen henkilön kautta. Pystytkö sä tätä ihan normaalisti pelaamaan vai vaikuttaako jotenkin sun se sairaus tähän pelaamiseen vaikka? Ei se vaikuta tähän. Ei vaikuta minusta sillä lailla. Mä perään siellä hyviäkin peliä. Teekö sä sun arjessa mitään muuta kuin pelaat tätä lautapeliä? Kyllä minä teen. Sun sairaus rajoittaisi jotenkin sun elämää? En mä oikeastaan sitä nyt ajattele sillä lailla, että se rajoittaisi minun elämää. Mulla on hyvät tunteet ja niin poispäin. Kyllä mä tykkään ja sitten vielä mä oon sillä lailla, että mä hirveän paljon keskustelen, vaikka mä en osaakaan ihan kaikkia. Ja mä osaan sen esitellä ja ei mua ole mitään se, että mä en osaa sitä. Ei, minä tiedän sen, että mä oon joskus aikanaan osannut hyvin ja ei mulle tule siitä mitään ongelmaa. Eli sä oot sopeutunut tosi hyvin tähän, että aina ei kaikki sanat löydy tai on vaikea joskus löytää oikeita sanoja, niin se ei siis haittaa sua. Ei se minua haittaa. Minä olen tottunut siihen ja jotenkin mä ajattelen silloin, että mä oon oppinut silloin, kun mä olin nuorempana ja tuossa paljon, niin silloin mä oon osannut ne. Ja sen voi jopa osata vielä oppia vieläkin. Mitä sä sanoisit semmoiselle ihmiselle,
jolla on nyt sama sairaus kuin sulla tai jonka läheisellä on sama sairaus kuin sulla, että minkälainen asenne kannattaisi sun mielestä ottaa siihen tilanteeseen? No siihen tietysti kannattaa ottaa sillä lailla, että pyrkii tietysti sairauteen ja saamaan siitä sen selvyyden. Ja sitten tietysti, jos on henkilöitä, esimerkiksi omia lapsia, sitten voi olla lapsenlapsia ja myöskin vaimoa. Ja nämähän on sillä lailla jotka todella tekevät paljon työtä. Niin kuin mulle on tehty paljon, tehneet kaikki todella paljon työtä. Ja ajatteleksä, että se läheisten tuki on nimenomaan tärkeää tässä? Se on, kyllä, se on tärkeintä. Ja varsinkin mulla on äärettömän paljon. Ja tuntuu itse en ehkä olen vähän enemmän änkyröinti ja niin poispäin, mutta kyllä. Se on, mulla on niin paljon henkilöitä siinä.